Oisko veskarivaihto? Veskarivaihto! Joo, hei, mä oon valmis. Eki on valmis. Ei, mä oon valmis. Mun nimi on Erik Eki Tammenpää, eli Eki. Mä oon saavuttanut NHL-videopelissä kaiken mahdolliseen, mut nyt mä haluan selvittää, kuinka hyvä musta voi tulla oikeassa lätkässä. Tässä sarjassa mä kuvaan mun elämää kohti niin hyvää lätkämaalivahtia kuin mahdollista sekä omaa arkea matkan varrella. Tää on unelma. Morjesta! Mä ollaan Saksaa ja Itävaltaan Red Bullin PR-matkalle. Mennään kattoo vähän lätkää, pyöritään kaupungeissa. Kerttu, please. Se ei tykkää, että mä lähden. Tää reissu tulee olemaan vähän erilainen. Eli tässä on vähemmän tätä mun omaa polkua lätkäpelaajana ja enemmän tämmöstä fiilistelyä, vlogailua, kokemista. Ensiksi matka kohti Müncheniä. Otaks tämmönen tuplakuvaus? Se Spider-Man meme. Onko Red Bull läpimurtopelaaja? Ei vittu, meillä on sama lähtö. Ei se mitään. Kuuluu tän reissun agenda. Mitä ei? Ei mitään, kaikkea hyvä. Tänne matkalle voitti siis tammikuussa 3 vaikuttajaa paikan Red Bullin läpimurto tapahtumasta. Mä olin silloin kipeänä, niin en päässyt paikalle, mut kutsuttiin silti mukaan. Iso kiitos Bullille siitä. Ja lopulta täällä oli kasassa 9 hengen porukkaa, sisältäen vaikuttajia, läpimurto tietovisasta paikan voittaneet ja Bullin työntekijöitä. Nyt kävi katsoa se pahin mahdollinen. Nimittäin mä joudun jakamaan mun huonetta täällä. Ja kattokaa kenen kanssa mä tuun jakaa huoneen koko viikonlopun. Ei siis tää on ihan karmivaa. No ei siis oikeastaan kiva, koska mä oon semmonen teamplayer. Mä tykkään aina olla jonkun kanssa. Tiedätkö, et jos se joutuis olla tää reissus, me ollaan kuitenkin tää reissus yhdessä. Se jouduttaisi olla, meneekö me oikein se suunta? En mä tiedä. Mutta hei, me mentiin ohi. Meidän hotelliluonne oli tossa. Tää on kyllä hauska kun säkin, kun mä en nyt tottunut tähän joku toinenkin kuva. Nyt me nähdään molemmille ensireaktio. Oho! Mene vaan. No mä menen eka. Tää on huone. Tämmönen aika old school. Hyvä huone. Kylppäri. Ja amme. Ai et. Mä oon täällä NR-tietäjä J. Parkkilan kanssa. Nyt pääsee mulla on yksi asia, mistä mä oon halunnut jutella tässä koko aika. Se on Toronto Maple Leafsin kausi. Joo. Ja alkuun mun pitää sanoa, mä näytän videopätkän tässä, kun Kudas veti tänään Matthewsin. Vähän pilas reissufiiliksiä, mutta ei anneta se häiritä. Mutta mitä on tapahtunut Torontolle tällä kaudella? Tästä tuli 12 minuutin keskustelu Torontosta ja NHL:stä. Se meni vähän tämän videon aiheesta ohi, niin en nyt jätä sitä tähän, mutta näette sen kokonaisuudessaan mun TikTokista. Tässä kuitenkin yksi klippi. Jos ei Stanley Cupia 5 vuoteen, niin seura vaihtuu. Mä vajan seuraa, mutta mä oon miettinyt tätä ihan oikeasti, että jos Matthews lähtee 2-8, mä oon jotenkin se on niin selkeästi mun lempipelaaja, että jos se menee johonkin semmoseen aika niinku mediaseksikkääseen organisaatioon, sä menet mukana. Niin se voi olla, että vähän okei, niinku vähän tuulitakka jo suhisee. Mä en tiedä. Synähän se kertoo. Se kertoo, niin. joo. En mä oo Torontosta. Se ei oo sama kuin Espoo vaikka niinku liigassa, että sä oot ollut samasta paikasta koko aikaa. Joo. Se on mun lempijengi ja that's it, mut en mä koe, että se on mahdotonta jossain vaiheessa. Mut nyt jengi antaa runtuun nyt kommentteja. No niin, pitääkin antaa runtuun, kun äijä vaihtaa jo tuulitakkia. Hei, mä voin sulle Colorado huppari hommata. Joo, ei. Mä pistän tulee, joo. Hyvää reissua. Kiitos. Joo. En oo. Mä en oo Frankfurtissa mä oon käynyt, mut en oo muualla tällä alueella, Saksa ja Itävalta. Ne Parkkila vertaa mua Matthewsaan koko ajan. Mistä tää tulee tää? Matthews on lempipelaaja ja sillä on C rinnassa ja niin. Sä oot nyt koko ajan ollut 2 kertaa 2 myöhästymistä. No Sä tiedät itsekin Tampa Bayn säännöt. Okei, nyt on Montreal, tai Toronto on eri, mutta Tampa Bayssä, jos myöhästyt palaverista, et pelaa. Niin. Nyt on ollut 2 tapaamista aulassa, äijän 2 hylkyä vetänyt siihen. Nyt... Mä oon ollut 2-9, siis minuuttia vaille molempina kertoina valmis. Mä oon sanonut Rapsulle, että lähdetäänkö. Se rinnassa, hei. Sä sanot Rapsulle ajoissa, että hei 5 minuuttia aikaa, nyt lähdetään. Teillä penkki, niin ihan on yhden alle. No ei, mutta näin se on ollut. 2 suoritusta ja 2 hylkyä. Ei tää riitä jätkät, hei. Okei, mä paradan. Nyt on pakko, hei. Sulla on C rinnassa. Sulla on teidän huoneen C-rinnassa, sulla on Matthewsin taakka. Olympiakulta roikkuu kaulassa, se painaa. Nyt on pakko näyttää vähän eteen. Niin kuin näitte, alkuun käytiin vähän kaupungilla, mutta siitä mentiin sitten Münchenin hallille. Siinä olisi muuten hei juniorille. Onko siinä juniorille? No meillä on just... Mutta just sanot siitä, että maalivahti. Ei sit maalivahtia tuu, mutta sä laitat niistä reiistä sisään. Sä pistät sieltä sisään, joo. Niin. Ennen peliä mentiin tsekkaa Red Bullin Gaming Garden, joka oli tämän hallin yhteydessä. Hemmetin nätti mesta ja Mr. J. Parkkila halusi haastaa mut NRissä vähän isoimmista panoksista.
No jos joku mut voittaa, niin sit mä lupaan jotain. Mä lupaan jotain. Lupaa nyt sitten etukäteen. No mä en oikein tiedä, mitä te haluatte. Mikä on riittävä? Matthewsin pelipaita. Pistä pottiin nyt sitten yhden puheen. Siis, jos mä saisin ylöspäin pelata koko aika, niin mä hyväksyisin Matthewsin palkinnon. Oikeesti. Mut mä pelkään sitä, että mä joudun pelaamaan alaspäin ja mulla ei mitään haju, mitä se homma toimii. Mitä sä naurat? Ei, naura, pistä nyt peli kuntoon ja kerro mulle vähän miten näppäimet toimii, niin kyllä mä vastaan tuon. Sulla on Okei, varmaan tiedossa. milloin sä oot pelannut viimein? Siis, mulla on mikä pleikkari on? Mikä pleikkari tällä hetkellä on? Onks 4 vai 5? Tää on 5. No mulla on 3 ja se on käynnistynyt 5 vuoteen. Et silloin mä oon pelannut leikkaria. Mulla on joku NHL 20. Sä et oo 5 vuoteen pelannut? En oo 5 vuoteen pelannut. Se on ihan varma. Ei oo käynnistynyt 5 vuoteen aina. Kyllä mä varmaan lähden tohon. Noniin. Se on vaan... No jos mä saan yksi erä ylöspäin, niin mä lähden tohon. Se on se toinen erä. Jos mä pelaan molempiin sun. Joo. Yksi erä. Se yksi erä joudut pelaa alaspäin. Okei, selvä. Ja siinä on Matthewsin paita. Matthewsin paita. Okei. Noniin. Eikä kai mun tarvi luota mitään. Mä oon ihan... Mä jännittää se. Mä otan tosta Toronto, mä voitan sut sillä itellä. Miksi mä saan valita mitään joukkuetta? Voin sanoa, että tällaisessa kaverillisessa pelissä ei ole ennen ollut tällaisia paineita. Et mitä niinku... Ai niin harhautukset, mitäs ne tehdään? L1 ja sit oikea tatti oikea vasen. L1, okay. Saadaan vettä korvasta, okei. Meillä ei oo kyllä mitään hätää tämän pelipaidan kanssa. Ei. Ei, mutta kun aina on niin isot panokset, kun noin isot panokset lyödään. Hei, äijä on pelannut rahapalkinnoista, niin eihän Matthewsin paita niinku... No joo, eihän se. Tässä reaktiot pelin maaleihin. Hakee takaa, älä väsynyt! Äijä oli väsynyt! Come on! Jälleen rysty glitch-maali. Mikä glitchimaali? Joo. Mikä glitchimaali? Ihan pukimaali. Älä nyt, kattokaa nyt hei. Kato, Matias Matselli. Rystykämme, 09 noin meni jo läpi, äijä käyttää edelleen. Selän takaa syöttö, mikä syöttö ja kämme, rystykämme on nähty. Hyi, 09 noin meni jo läpi, äijä käyttää edelleen. Voitat joka aloituksen. Hei! Ei Matthews! Kato! Ei, mutta kato miten näitä ei vihelletä! Kato! Millä tätä ei vihelletä! Kato! No eihän se nyt miten mikään tota ei vihelletä! Ei jumala, se tarvii ollut. kaiken roskan, että se saa maali. Kattokaa. Tarvii kaiken roskan, että se saa maali. Ei jumalauta. Missä täällä on erotuomari tarkkaan? Ei, missä on? Täältä näin, tohon noin. Ei mikä piska. Blackwood on hyvä tänään, eikö oo? No ihan käsittely. Hän on back in the game! Tuokaa kenet vaan! Maalipeli! Tuokaa Matthewsin paita tänne, hei! Hei, nyt tää pitää saada. Tää on niinku... 1 maali tehty maailmanmestari, kylmä vile! Pieni 360 läpisyöttö kämmenryst. Meillä on matsi, hei, meillä on matsi. Ei, nyt on paha, nyt on vaaran paikka. Yritin pitkää hyökkäystä. Ei vitsi, se on kylmä vile. Ei se, siis calm down. Se on kylmä. Siis, nyt mitä te oli luulette? Mitä te luulette? vettä niska, tää oli paha. Kato, Maselli illan toi. Vettä niska. On se. Me tullaan 2-1, me laitetaan tosta isot panokset, mut give and go. Ei. Ja etukulma. Vettä niskaan, tuut maalin päähän, heität hyljeliuun sinne, Matseli, sama klitsimaali taas rystykämme, sama klitsimaali kuin 98 tehtiin joskus. Ei, miten... Kamo, hei, ei mitään, hyvä matsi. Parempi voi, ei vaan, kaveri, siis isoin ero, mä pystyin hyvin mun mielestä, tiivis viisikko puolustus, Joo, puolustus. en höntyilly, mutta sä oot niin hyvä puolustaa. En mä saanut 3 laukausta, ei vaan pääse. Puolustus voittaa mestaruuksia. 19-5 laukausta, ei voi selittää. Aloitukset voitit. Mutta siis sä voitit ihan tosissaan noin aloitukset. Joo, ja siis niinku ihan hyvää tekemistä, mutta ei vaan riitä. Mä olin positiivista kyllä. Joo, ei vaan, ei. Varsinkin, siis, HP kaula. Mutta mä tykkään tästä, että jostain pelaajista näkee, että ne on hyviä sen takia, että ne on vaikka pelannut tosi paljon, mutta sulla on niinku päinvastoin, että sä et ole pelannut yhtään, mutta näkee, että sä niinku osaat syötellä, osaat sijoittua, osaat puolustaa fiksusti. Tiedätkö mitä? No. Tästä jo aikaa. Ehkä 15 vuotta sitten olin online-pelien ykkösränkki. Ai olet? Jankkaa. No mut sen huomaa. Joskus oli, mutta siitä on aikaa. Mutta en oo pelannut. Se on 20 vuotta sitten. sitten. Okei, no mut silti. No mut mä ajattelinkin, että tässä nyt on joku koira. Mä oon pelannut. Joskus olin mä muistan, että oli joskus ihan siis way back, niin oli joskus jopa maailmallisten ykkönen. Siis kun ei ollut mitään turnauksia. Mutta siitä on 20 vuotta. Mutta nyt en oo pelannut 6 vuoteen. Mutta hei, kiitos. Hei. Mestari oli parempi, ei auta hopea kaulaan.
Matthews pysyy kotona. Eki ja Tampa Bay 5, Rapso ja Dallas 1. Voittoputki jatko. Sitten siirryttiinkin Red Bull Münchenin otteluun kohti. Täällä on hyvin jengi. Pari tuntia ennen matsi. Vähän eri kulttuuri kuin Suomessa. Täällä on ruokapöydässä ihan jääkiekon säännöt. Tällaista Saksasta. Meillä oli tollanen kiva VIP-alue, missä ruokaa ja juomaa. Saatiin kans Münchenin pelipaidat ennen kuin kiekko tippuu jäähän. Täällä oli siis paljon eri paitoja. Me nähdään Ville Pokka pelin jälkeen. Niin pakko ottaa Pokan valkoinen, saa nimmari tähän. Mun mielestä tää valkoinen oli hieno. Mä vähän mietin kultastakin, mutta kyllä mä tykkäsin enemmän tosta valkoisesta. Ja pokki ei kai ookaan, kun mä löysin jonkun harvinaisen Pokan täältä. Löysitkö? Mä löysin 2 Poka, valkoisen. Oliko enempää? En mä tiedä. Ostettiin kaikki kaupan pokat. Red Bull kyllä blessaa tällä reissulla. Paita päälle ja... Mä näytän sun selän, niin mulla ei tarvi näyttää omaa. Noin, toi on mullakin siellä. Pitää vaan keksiä nopeasti joku pokka-chantti nopeasti. Juu. Meistä tuli Ville Pokka paljon. Oikeesti pokka-board. Itse ottelun aika. Kyseessä oli Münchenin runkosarjan viimeinen kotipeli Straubing Tigersia vastaan. München ennen peliä siellä 4 ja Tigers siellä 2 ja 6 pelin voittoputkessa. Nyt näette koko matsin huippuhetket ilman mun höpinöitä täältä editistä. Teidänkin pitää kameran välityksellä kokea toi ihan älytön tunnelma, joka tässä matsissa oli hallissa. Paras tunnelma, mitä mä oon ite urheilutapahtumassa ikinä kokenut. Mitä tää on tapaa? Ihan mitä sairas tehdä. Ja sairas meininki. 10 minuuttia niin kun kiekko tippuu. Tämmönen meininki. Aivan Käsittämätöntä. Mitä nyt tapahtuu? Joo, täällä on vähän eri meininki kuin tuolla kotisuomessa. Mitä tää tapahtuu ihan oikein? Aivan sairas. Ei ihme, että halli täynnä. Ei. Tämmösen mäkin tulisin hei. Niin, no nimenomaan. Ei se aivan älytön meininki. Ei täällä ole mitään järkeä. Katsotaan Saksan liigaa. Siis mä oon ollut NRissäkin katton matseja, että ei se oo mitään. Ei, siellä postettiin. Tää on ihan sairas meininki. Mitä se on tuon jalkapallossa hei? Tää on niinku se futiskulttuuri tuotu niinku tänne jäähalliin. Ihan järjetöntä. Täällä on kyllä vastakkainasettelu fanikatsomoilla. Nää on niinku Red Bull-faneja nää. Joo, tuo vastustaja. Tuolla vastustaja. Pokko! Mut tuli München-fani niinku ihan saman tien. Kyllä. Oi. Ville Pokka +1. Kato, Pokka! Pokka! Maaliin kohti, Ville! No Ville! Nyt on häkin. Köyhän miehen makarin aivan makarina. Come on, Ville! Maali tänään. Antaa kruunvallit siitä. Nyt on! Just näin. Ei mitään haju mitä te puhutte, mutta hyvä meininki. Oli Ville one-timeri siitä. Vittu se lähtee. Ja siellä! Ei lampu. Toi vaan kuuluu kun Eki oli maa. Onko läpi? Onko läpi? Oisko veskari vaihto? Veskari vaihto! Joo, hei, mä oon valmis. Eki on valmis. Ei, mä oon valmis. En kyllä tähän vieraspaineeseen. En oo tähän vieraspaineeseen. Sulla on valkoinen paita valmiina. Mut tiedätkö mitä? Peli on varmaan 3-0 vaikka sä oisit maalissa. Ihan samanlainen maali kuin äsken. Ilpi ylös. Hei, tuunut pois sieltä veskariin, hei. Eki maaliin. No hei, Eki
antaa erätauko Kaveri antaa haastattelua tuolla erätauolla keskellä jäätä. Onko tunnelmalta paras peli, missä on ollut? Siis nyt voi olla vähän semmonen recency bias, että tulee sanottua, mutta en mä muista ainakaan, koska on näin hyvä lätkäpeli tunnelmallisesti. Ei mullakaan. En mä muista. NRin playereissa pääsee aika pitkälle, mutta tää on kans ihan älytön niinku puolitunteinen matsi ja jengi hyppii tuo ja huutaa ja laulaa. Ja se jenkkikulttuuri on varmaan, siis se on vähän erilaista. No on erilaista. Tässä on tämmöstä niinku Keski-Euroopan futistyyliä. Niin, Tää on niinku ihan aivan älytön. ultras-meininkiä. Koko bändi on mukana. Mitä tää on joku maailman paras jalkkari, kertoo joku kamerallekin. Oh. No, ei mulla oo saltti, jos sä tästä tykkää, niin ei meillä ole enää mitään tulevaisuutta. Ai jaa, okei. Okay. Se on hieno. Laitetaan testiin. Oikeesti. Nyt sitten omat hei. Liian romanttista. Tää kyllä sulaa oikein. Sun ei tarvii syödä sitä, vaan sä vaan imet sen suoraan sinne kituseen. Ja... No joo, kieltämättä. Ihan Gordon Ramsay vielä käri. No. Ihan älytön. Oikein ottaa oma mahdollisuus. Oliko niin hyvä kuin hypätetty? Oli. Tajunnan räjähtävää. Veska vaihettiin. Ja 5-0. Miten sä voit Veska keskittyä oikeesti? Mä lähtisin vaan joraa tuolla vittu messiin oikeesti. On helppoa. Peli on 6-0. Olisiko siinä unelmasarjan tavoite päästä tänne joskus pelaamaan? Keski-Eurooppa. Joo, siis tää on niinku ihan sairaan. Täällä on varmaan Divarissakin tämmönen meni. Okei. Mä sanoin tällä hetkellä silleen, Aika kiva. Härkä siellä. Mitä helvettiä? 10 täyteen. 10 täyteen. 10-1. Mitä? Oh my god. Nyt ihan sairas. Kassari vaan lähti. Matsin loputtua päästiin tapaamaan MM- ja olympiakultamitalisti vuodet 2022, Ville Pokka. Kyllä tää on Suomeen vertaan jo parempi tunnelma. Siis Anariin verrattuna niin ihan saa. Nää on aika sakkoinen kannattaa. Joo, ei tämmöstä tunnelmaa ollut missään, niinku, missä itse ainakaan ollut. Vaikka on näin iso hallikin, niin kuitenkin verrattuna Nokialle. Puhuttiin, että niin ennemmin täällä pelaisi tavallaan kuin liigakiekkoa tietyllä tapaa. Niin. Kyllä se, jos ei tavallaan ehkä hyvää fiilistä ne pelit, niin saa kyllä yleensä. Ihan huikea kokemus katsojille. Varmaan pelaajille välittyy samalla lailla. Nyt hyvää pelejä katsoa. Oltiin siinä kolmosrivillä tosta niin teidän hyökkäyspelissä. Me nyt huutaa. Joo, me huudettiin välillä. Onnistuin välttelemään kaikki pisteet. Ei se mitään. No niin. Otamme niin takaus. Hyvä. Se on D2. Seuraavana päivänä meidän minibussi matkas kohti Itävaltaa ja Salzburgia. Snitchel. Siis mä back to back Snitchel ei ehkä ihan lähellä. Läpimurto lätsä on kyllä päässä, että kohta breikataan, mutta tuohon tuodaan kohta taas semmonen mestari Ekille semmonen 0,5 litran kolpakko kylmä. Mulla on vaikea nähdä tätä yhtymäkohtaa, että siellä läpimurtopelaaja päässä, että kohta tullaan kovaa. Kyllä sä taidat olla ihan oikeasta. Siirretään ehkä sitä Saksaan siirtymistä vuodella. Se ei oo 26 syksy, se on 27 syksy, kun sä hyökkäät sinne. Kyllä. Vuodella hidastuu tää prosessi Joo, näiden ei valintojen oo, takia, ei oo. mutta me päästään sinne kuitenkin. Suuta on meillä, maali meillä on, mutta pieni oikotie. Hyvät ruuat siitä naamariin ja matka kohti Red Bullin jääkiekkoakatemiaa, joka sijaitsee täällä Salzburgissa. Mitäs Eki? Mitäs? Mitkä fiilikset? Hyvä fiilis. Onko läpimurto vielä tulossa päästään? Täällä se tulee. Saaks tryout chance täällä näin? Akatemia. This one? Yep. Stutzel? No? Peterka? Yeah. Joo.
Täällä samassa sijaitsee siis Red Bullin futisakatemia, mutta me saatiin tuuri tästä lätkäpuolesta. Tää on siis ihan älytön mesta. Pelaajat ihan mistä päin maailmaa voi laittaa tänne hakemusta ja päästä tänne jo 14-vuotiaasta eteenpäin asumaan, kouluun ja pelaamaan lätkää. Täällä akatemiassa tapahtuu siis kaikki. Eli jos sä oot esimerkiksi lupaava junnu Suomesta, tässä vois olla sulle yksi mahdollinen paikka kehittyä lätkässä, elää ja opiskella. Tällä hetkellä suurin osa akatemian pelaajista on Itävallasta ja Saksasta. Tämä akatemia perustettiin 2014 ja tämän kautta on tullut muutama nykyinenkin NHL-pelaaja. Akatemiassa on myös pari suomalaista valmentajaa. Miten täällä joukkueiden tasot verrattuna Suomen junioreihin? Tasaväkistä vääntöä. Joo. Se on meidän 2010 ikäluokka, joka kävi nyt Tampereen joulukuussa pelasi. Ilveksen voitti Tapparalle, taisi hävitä maalilla. Okei, niin. Niin Parkkila huomenna aamuna tonne. Aamu jää. Siis coachi lupasi tossa, että jos tullaan, niin hokkarit löytyy ja mailat ja vähän herkkaa lapaa ja äijä maaliin, niin Just näin. ihan valmis tulee kyllä. Mä sanoin aiemmin, että tässä jaksossa ei varmaan tule lätkää, niin me nyt saadaankin siitäkin. Todennäköisesti Akatemia tryoutit. Niin. Me päästään kyllä, jos nyt on se urheilulliset elämäntavat, niin kyllä me huomenna tullaan. Joo. Täällähän olisi 300. Ampuu koko ajan plekseen, helppoja koppeja. Tässä näette listaa NHL-varauksista, ketkä on pelannut Red Bullin akatemiassa. Noah Dobsonin kanssa. Oh, Noah Dobson, really? Okay. Ei ristipuoli, ei nyt lähde. Ruvetaan kuvaa unelmasarjan jaksoa nyt vähän ekstraa täällä. Mä oon kyllä nyt sen verran niinku dietistä ja tästä tekemisestä ollut vapaalla tässä viikonloppuna, että tänne voisi oikeasti jäädä vetää jonkun rääkin. Näkymät on kyllä kondiksessa salilta. Kuvitella, että tuossa vähän nostaa rautaa ja sit katsoo tonne noin. Kiitos. Akatemiakierroksen jälkeen käytiin Red Bull Hangar 7, joka on näyttelyhalli lentokoneille ja F1-autoille. Täältä ei saanut ottaa videoita, mutta tässä pari kuvaa. Formula-fanina varsinkin näiden autojen näkeminen läheltä on aina itselle ihan supersiistiä. Oma lemppari oli Räikkösen ensimmäinen F1-auto vuodelta 2001. Tästä liikuttiinkin suoraan Red Bull Salzburgin playoff-otteluun. Playoff-lätkä. Kotijengi on 0-2. Ekan rundin ottelusarjaa häviöllä. Tänään toivotaan voittoa ja toivotaan samaa meininkiä, mitä oli eilen. Eilen tuolla Münchenissä. No siis haloo nyt mitkä puitteet taas. Ihan oikeesti. Joo, täällä on safkaa ja... Tässä on meininki. Täällä on Vanhan liiton areena. Vähän tämmönen betoniareena. Puitteet on kunnossa. Mitä veikkaa, paljon mahtuu? Tänne siis... Eihän tänne mahdu kuin 2000 varmaan. 3000. Salzburgissa pelaa yksi suomalainen, eli Atte Tolvanen, joka on Eetu Tolvasen pikkuproidi. Salzburg on voittanut 4 Ice-liigan mestaruutta putkeen, ja kotijengi siirtyi heti 1-0 johtoon. Oi vittu on kova biisi. Mä sanoin, että liiga menee niinku sen Delliä tän väliin. Vierasjengi tasotti nopeasti 1-1 ja nopeasti heti perää. Johtomaali 1-2. Niin kuin äsken kuulitte, omasta mielestä Dell oli kovempi tasoisempaa peliä kuin liiga, jos lähdetään vertailemaan. Mutta pelin taso Itävallassa kuvailisin ehkä liigan ja Mestiksen väliin. Tunnelma oli täällä myös eri levelillä Suomeen verrattuna. Ei samaa ilotulitusta kuin Saksassa, mutta loistavaa silti. Toi on sikamaista. Niputa hanska. Mitä bändi oli äsken? Tää pelkäsi, että tän... Mä tiedän. Ei nyt meillä on hyvä flow nyt. Ei vittu! Helminen. Vedää! Ammu! Nyt on hyvä! Syvätä helminen, syvätä! Ei! Me tarvitaan vetoja, täällä ei vedä kukaan. Ei vetäkään nyt. Ei vittu. Tolvanen voisi ottaa jotain kiinni näin.
tässä on Red Bull ollut parempi. Me oltiin kanssa Parkkilankaan puhuttu, että vedetään karaokea illalla, mut biisi vaan puuttuu. Ja. Toisen erän lopulla vierasjengi johti 4-3. Lottarilla on ylivoimutti NHL. Paskasi maalilla. Kolmannessa erässä peli vähän rauhoittuu ja maaleja ei enää tullut. Red Bull Salzburg hävistä matsin ja on nyt 3-0 häviöllä tätä ottelusarjaa. Ja kun katsotte tätä, niin itse asiassa hävisi koko sarjaan 0-4. Mutta ei mitään, meidän tie jatkuu J. Parkkilan kanssa karaokeen. Kaikki mukaan, everybody together. Kolmas päivä, eli paluu kotiin. Otetaan nyt vlogillekin vielä, että jos joku tarvii niinku jotain hääbändiä sen tai... Mulla on 2 puhelinta ihan kuumana. Siis aivan Niin. tulikuumana käy puhelimet. 1 keikka eilen vedetään Ekin kanssa ja Niin. nyt niinku sold out. Tarjouksia joka Siis ihan paikasta. kuumana, koko ajan pirisee, että mihin tullaan seuraavaksi. Et jos on vielä niinku hääbändejä vailla, niin tää kesä meillä on vielä paikkoja. Vähän vapautu heinäkuulle, että voidaan tulla vetämään. Meille riitti noin Parkkilan jutut. Me mentiin, joo. 2 päivää tamperilaisia juttuja kun kuuntelee, niin kyllä se on aika hermot isosti kireällä. Nyt takas siihen urheilija-arkeen. Nyt niinku, kato, pikkusalaatti tähän näin. Tästä se lähtee. Totta kai tuliaisia siitä vielä ja matkaan. Oona oli kentällä vastassa Skidin kanssa. Ei oo parempaa tapaa palata reissusta kotiin. Kotona ollaan. Oona matolla. Siis Oona on ruvennut kans tässä uuden vuoden jälkeen ruvennut laittaa itsensä kuntoon. Tuo ihan mun johdolla painaa täällä. Välillä paremminkin. On nyt pakko reissun jälkeen tehdä vähän ekstra duunia ja saada hikoutua noita syntejä pois. Ei ollut kauhean terveellinen viikonloppu niin sanotusti. Mutta mä oon tällä viikolla ollut jo 2 kertaa jäällä. Tai on ollut kerran jäällä ja nyt on menossa tämän poljannen jälkeen. Niin jäille kanssa. Näette sitten ensi videossa jäämatskuun. Mä ajattelin, että tähän video sopi hyvin vaan toi Keski-Euroopan vlogi. Ja hei, vielä vähän mietteitä reissusta. Siis aivan uskomaton reissu. Mikä kokemus. Mä en päässyt vieläkään yli siitä, millainen tunnelma oli Saksassa. Varmaan aistitte videon läpi. Ihan uskomatonta. Ja aivan loistava matkaseurakin. Oli kyllä oli niin hauskaa. Kaikki oli ihan messissä. Mut silleen, että aika ilman odotuksia lähdin reissulle. En oikein tiennyt mitä oli järjestetty enää, mutta ihan käsittämätöntä. Kiitos vielä Red Bullille kutsusta. Tosi hauska. Sain kyllä inspistä mennä Saksaan uudestaan katsoa lätkää. Mutta joo, tämmönen lopputalkki-video. Lopetetaan video siitä, mihin aloitettiinkin. Mä oon muuten ihan samassa paikassa, missä tää video alkuu. Kato, mulla on lätsäkin tässä. Laitetaanko sama lätsä päähän? Noniin. Ei mitään. Kertokaa kommenteissa, mitä mieltä olitte videosta. Toivottavasti tykkäsitte. Muistakaa tulla kanava, hei, se on ilmainen tapa tukea mua. Arvostaisin ihan törkeästi. Ja spesiaali kiitos myös kanavien jäsenille. Iso kiitos teille. Seuraava kertaa.